Monipuolinen, laaja-alainen ja jatkuva oppiminen on tärkein tulevaisuuden työn nimittäjä. Tulevaisuuden työ on luonteeltaan selkeästi yhteisöllistä ja yksin suoritettavat ammattitehtävät ovat katoamassa. Yksilöiden korkeatasoinen osaaminen on jatkossakin tärkeää, mutta yksilön osaamisen tulee liittyä osaksi työyhteisön yhteistä osaamista. Oppimisen suuri muutos on tiivistettävissä oppimisen muuttumisessa yksilötasolta yhteisölliseksi toiminnaksi. Oppimisen yhteisöllisyyden avainsana on verkosto. Oppimisen verkostot ovat moninaisia, monipuolisia ja moniulotteisia. Yhteisöllistä toimintatapaa tukevat trendit käytännön yhteisöjen merkityksen kasvusta oppimisessa, avoimuuden ja läpinäkyvyyden merkityksen vahvistumisesta sekä työjärjestelyissä erilaisten yhteistoiminnallisten tapojen vahvistumisesta. Tehokas yhteisöissä toimiminen ja etenkin yhteisön hyvä, osallistava ja osaava johtaminen ovat avainasemassa tulevaisuuden työympäristöissä ja niiden kehittymisessä. Oppiminen suuntautuu tulevaisuuden työympäristöissä yksilötason osaamisen kehittämisestä yhteisöjen osaamisen kehittämiseen. Tämä yrittää uudenlaisia taitoja ja tietoja oppimisen johtamisessa, oppimisen arkisessa tukemisessa ja oppimisverkostojen muodostamisessa.